Sähköliitto, miten voin auttaa? Nyt siis ahistaa ihan urakalla. Meinaa kohta alkaa jo duunit, mutta on vaan niin turvaton olo. Ei mitään hätää. Sähköliitto kyllä pitää huolen omistaan. Meidän jäsenenä sinua ei varmasti jymäytetä. Työpaikallahan sinunkin etujasi valvoo Sähköliiton luottamusmies. Jos tulee ongelmia, voit pyytää apua liiton lakimieheltä. Meillä on tarjolla myös hyviä kursseja ja koulutusta. No, kiitti sulle. Sähköliitto. Jo 60 vuotta jäsenten asialla. Sähköliiton jäsenenä saat kunnolliset työehdot, edunvalvonnan, oikeusapua, työttömyysturvan, työsuojeluasiantuntemusta sekä tietenkin etuja vapaa-aikaan.